To, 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 to. niin, eli kysäri. kyssäri. Kyssäri. Chatista tuli seuraava kysymys, nimimerkiltä Rob BC14. Miten sä olette pidettyä motivaation yllä johonkin asiaan, esim. opiskeluun? Itsellä mahdoton tehdä asioita, jotka ei ole motivoivia ja mahdoton pitää motivaatiota yllä oikeastaan mihinkään. Jos mun pitää yrittää pitää motivaatiota, heissellyt päivylit myös finkatsilla. niin jos mun pitää yrittää pitää motivaatiota johonkin, niin silloin mä yritän keksiä erilaisia keinoja, että et, et jos, mm, pitäisi ottaa joku esimerkki tähän. Hmm. Mä yritän ottaa että mä yritän miettiä, että onko tämä, että Onko tämä tärkeää jollekin toiselle ihmiselle tai onko tämä tärkeää jollekin yhteisölle tai muuta? Et jos mä nyt ottaisin vaikka striimin esimerkiksi, niin jos mä haluaisin opiskella jonkun asian, ja se on silleen, että mä kyllä haluaisin opiskella tämän asian, että mä en silti saa opiskeltua sitä, että aina kun mä avaan se kirja, niin ei tule mitään tai tälleen, niin silloin mä voisin miettiä, että, tota, että hei, mä teen striimin, missä mä opetan tämän asian. Niin, ja sitten taas vielä deadline sillä <laughs> niin silloin mä oon tosi motivoitunut, koska mä oon tosi ahdistunut sit siitä, että sanoinko mä oikeat asiat siitä aiheesta ja muuta tällaista. Että sitten, ne, ne joilla ei ole striimiä esimerkiksi tai muuta, niin voi miettiä tänne, että jos ne pystyy jollakin tavalla itsekin tekemään tämän näin, tai että ne voisi vaikka osallistua johonkin lukupiiriin lukupiirit on siitä hyviä, että kun niissä on aina deadline, että mitä pitää olla luettuna mihinkin mennessä, ja niistä keskustellaan, niin siinä on se paine, että sitten kun se keskustellaan siitä asiasta, että sä oot sisäistänyt sen, niin se varmasti ottaa sit motivoitua lukea sen asian hyvin. Mutta tässäkin on sitten, että mitä asioita, että jos mutta tässä on nyt tämä niin opiskelu esimerkiksi, niin, niin, se olikin tuossa aina oli hyvä. Mä luin tämän kysymyksen, mutta että mitä se kysymyksessä oli tarkemmin muotoiltu asiat. Mutta niin, että otetaan, eli nyt puhutaan nimenomaan opiskelusta. Toinen, minkä mä huomannin, on se, että mulla on jonkunnäköinen aktiivinen keskusteluyhteys sen tekstin kanssa että mä kirjoitan jatkuvasti muistiinpanoja ja mä luen ihan siis hitaasti sitä käytännössä, mutta se ei ole sinällään hita, hidasta lukemista, koska mä muistan sitten sen tosi hyvin, melkein ulkoa sen kirjan. Et, ja tämä tietenkin toki riippuu minkälaista kirjaa, mutta jos se on joku ei, faktuaalinen kirja, jossa tehdään jotain väitteitä jostain asiasta, niin mä Periaatteessa sitten on sillä, että tämä kirjailija sanoo tässä, että et näin ja näin ja näin, ja mä en ole ihan varma, että onko mä eri mieltä sen kanssa tai että mä oon eri mieltä sen kanssa siis. Tai sitten mä yritän selittää sinne muistiinpanoihista asiaa, mitä mä luen. Et nyt mä viimeksi esimerkiksi luin äh, Sigmund Baumanilta tästä tota, Notcast Modernista tai Liquid Modernity, joka on siis tota, äh, edesmennyt sosiologi, tosi iso nimi sosiologiassa, niin sit mä oon silleen, että mikä vitun Nestemäinen moderni, jos mitä helvettiä. mitä sä poltanut, Sigmund? Mutta sitten sillä että. No, okei, se on aika selkeästi kyllä se kirjassa. Mutta mut sitten mä voin olla sillä että okei, kirjassa se selitään sillä tavalla, että, että kun on nestemäisyyttä, eli on semmoista, että ei voi koskaan olla pysyvässä tilassa ja koko ajan hajoaa siitä stressistä nestemäiseksi, niin tämä selittää moderni maailmaa, koska modernissa maailmassa meillä on jatkuvasti muuttuu asiat että ne monet instituutiot, vaikka perheessä tai työelämässä tai jossain muussa, niin ne on yleensä ollut vakaita ja pysyviä. Mä en tiedä, mikä muista, mikä on solid suomeksi. Ja ne on ollut pysyviä, ehkä varmaan pysyvä, mutta kun mun mielestä solid ja liquid, niin siinä on ne omat konnotaatiot. Mutta joka tapauksessa, niin se mikä on modernissa kehityksessä ollut se homma, niin on se, että se on nestemä, tehnyt nestemäiseksi kaikista instituutioista, niin kiinteää niin tehnyt niistä kiinteistä nestemäisiä, jolloin ihmisten on hankala koko ajan yrittää saada uudestaan otetta todellisuudesta. Ja näin, siis mä jotenkin selittäisin, että mä summaisin sen jonkun asian, niin kuin mä nyt tässä käytännössä summasin, että mitä tota Sigmund selitti siinä kirjassa, niin sitten kun mä teen tämän tyylistä aktiivista lukemista, niin se jää mun päähän tosi hyvin, mutta se on myös semmoinen, että mä pysyn kärryillä siinä äh, hommassa. Kaasumainen Modernius. Äh, ei mun mielestä Liquidkään ole kaasumainen. Se on tiedän, että se on siis moderni, se kirjan nimi siis. Että mä en tiedä että... joo. Koska ei mun mielestä fysiikas tai siis kemiassa puhutaan liquidista suomeksi notkeana käsittääkseni sen vain mun Juokseva tai muuttuma olisi ehkä parempi termi liquidille tässä yhteydessä neste ei. Okei, joo. Ää, juokseva moderni, mutta siinä sen mä jo suomen sillä juokseva moderni, sillä no, muuttuva ehkä sitten joo. Mm. ja sitten, no tämä menee ehkä vähän siihen lukupiiriin, mutta yleistikin ottaa, että jos pystyy mitenkään kaverin kanssa keskustelemaan siitä aiheesta, niin tämäkin on semmoista. Niin ehkä sitten voi puhua vain likvidistä. <laughs> mutta niin, että et voi keskustella sitten kaverin kanssa siitä aiheesta. Sitten on monia semmoisia asioita, mitkä ei ainakaan mua motivoi, mutta mä tiedän, että jotkut käyttää niissä, niin on sitten semmoista, että, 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 käytetään jotain pomodoritekniikkaa tai ylipäätänsä käytetään jotain ajastimia. Että on silleen, että okei, nyt mä laitan 15 minuutiksi, että mä, mä luen 15 minuuttia, mä laitan herätyskello 15 minuutin päästä Mä yritän nyt niin tosi paljon lukea tässä 15 minuutissa. Niin joku tämän tyylin. Tämä toimii jollekin, mulla ei toimi, niin mä käytän sitä. Mutta jollekin voi toimia, niin sitä voi kokeilla myös siihen. Ja ideana on siis se, että teet jotain muuta. Että saatat semmoisia pieniä segmenttejä 15 minuuttia. Ja kun se on 15 minuuttia, parasta myös on sillä, että se kello näkyy ehkä. Si Tämäkin voi olla, että ehkä ei toimi tai toimi, mutta voi kokeilla sitä. Että se kello näkyy siinä, niin on sillä, että ai vielä kahdeksan minuuttia aika. En tarvitse lukea tästä mahdollisimman, mahdollisimman nopeasti. Että yrittää jotenkin motivoida itseään. Niin sitä voi kokeilla. Mm. Mutta kyllä tämmöinenkin voi auttaa, että miettiä. No, itse asiassa mä annoin vähän vastauksen jo aikaisemminkin tuossa, mutta et miettiä, että et miksi mä teen tätä. Että ainakin mua motivoi tosi usein, jos mä voin kokea, että et mä autan jotain muita sillä tietyllä tavalla, tai että et, et se voi olla tärkeää jollekin toiselle, niin se kyllä auttaa mua motivoitumaan opiskeluspiit. No periaatteessa siitä on kyse siitä, että se on yksi sellainen kilpamotivoimiskeino aika monessakin asiassa, mitä voi käyttää, mitä myös ADHD-ihmisillekin suositellaan yhtenä työkaluna. Siis se, että se mahdollisesti toimii. On, näissä on hyvä näissä työkaluissa muistaa, että ei tarkoita sitä, että jos se toimisi sulle, niin se ei sun syy, vaan se tarkoittaa vain, että se kokeilet jotain muuta, että se ei vaan nyt sitten sulle, että se vaan menee näin. Ja sit mä tiedän, että jotkut tekee sitä, että on jotain semmosia palkintoja, mutta en mä oikein tiedä. Ää, mä en tiedä kukaan Atte Totte, mutta moi. moi vaan. Mä oot aina jotain raideja, missä ei tiedä ketä, ketä on. Eikö hetkinen? Tää pikkukuva näyttää tutulta. Tää on niin pieni kuva, että mä melkein nää. Koska onks to... Onko toi yksi TikTok? Mä näen Opsis niin pienen kuvan tosta, niin tota, o, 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 on, sit mä oon varmaan siellä, joo.